Oikein paljon tervetuloa jälleen kerran Hakan Mustavalko TV:n pariin. Tehdään ottelun alla pregame-haastattelua. Tällä kertaa vähän eri ympäristöstä. Ollaan täällä Suomen jalkapallomuseolla Valkeakosken Myllysaaressa. Hakan vanhat pelaajat kokoontuvat Haka Old Boys-tapahtumaan. Ja tällä kertaa mä oon saanut tänne todellisia Haka-legendoja. Juhani Jussi Peltonen, Markku Närvä ja Ari Valvee. Terve vaan kaikille. Kiitos. Oikein paljon kiitoksia, että tulitte mukaan. Ennen kuin mennään itse asiaan, niin Juhani, kuulin iloisia uutisia. Olet mennyt naimisiin, joten isot onnittelut. Kiitos. Onneksi olkoon. Kun voidaan mennä tässäkin iässä jo naimisiin. Kyllä, se on hienoa, koska elämähän on niin kuin yksi seikkailu, eikä se ikä sitä määritä, että mitä voi on tehdä. Mä oon ylpeä siitä. Joo. Mulla on ihana nainen, joka soitti äsken, niin sanoi, hoitaa mun kaikki. Mä en osaa enää mitään itse hoitaa. Hän hoitaa lääkityksellä ja ruuat ja myykit ja kaikki. Jos oikein ymmärsin, niin ottelukin olette tänään menossa yhdessä. Oon. Niin, se on parasta, että on löytynyt vielä vaimo, joka viihtyy jalkapallootteluissa. Se ei aina ole, mutta tänään se tulee. No niin. Herrat, te olette tosiaan ollut täällä jo tunnin verran jalkapallomuseolla, niin miltäs tuntuu nähdä pitkästä aikaa taas vanhoja hakalaisia ja millainen tunnelma täällä on? No sehän tuntuu tosi erinomaiselta. Niin joo, se on. Ei tässä näe muuta kuin näitä omia 6-7 kaveria peleissä, mutta nyt näkee vuosikymmenen takaa esimerkiksi tätä. Niin, aivan mahtavaa. Sama. Tämä on hieno juttu. Aina tullaan nopeasti. Ja taitaa siellä vielä Juhanikin vanhoja pelikavereita olla. No joo, Pitko Matti ja kumppani. No Pitko huomasin, niin sillä uskallin sanoakin, että kyllä sieltä löytyy vielä 60-luvunkin tähtiä siellä lisäksi. Mitäs silloin 60-luvulla oli varsin erilainen varmaan, mutta se oli Hakan menestyksen vuosia, niin miten muistelisit niitä? No, sen verran mä muistan, että mä haluan korostaa sitä, mutta valittiin 4 kertaa vuoden pelaajaksi. 60, 62, 64, 65. Että ei jäänyt mieleen. Arvostettu on. Mutta kun mä pidän sitä hyvänä aikana. No se oli tosiaan Hakalan menestyksen niin, vuosia silloin. Paljon mitalleita. Te tosiaan olette eri vuosikymmeniltä. Juhani pelasi 60-luvulla ja Markku 70-luvulla ja sitten Ari 80-luvulla. Niin jos otetaan nopeasti sieltä, mitä se 70-luvun näytti. Tupla mestaruus ainakin tuli Hakaa. Joo, ja mulla oli kunnia pelata Jussin kanssa samassa joukkueessa 70-luvun alussa. Ja tupla mestaruus jatkaa Jussin linjoilla, että satuin olemaan kapteenina 76-77 ja mua on tosiaan jäänyt harmittaa se, että 76 tuli vaan HP:tä. Sitten 70 tuli. Tänä päivänä se HP:kin otettaisiin kyllä ilman vastaan. No ilman muuta. Onhan niitä sen jälkeen tullut vaikka kuinka paljon. Mutta siihen 77 oli monta 18 vuotta edellisestä mestaruudesta. Se on tuplamestaruudesta. Olin myöskin putoamassa Hakan kanssa 72. Se kuulostaa aika paljon sitten näihin aikoihin. Niin. Joo. Mutta kyllähän me siihen luotetaan, että niitä mitalleita on vielä tässä tulevaisuudessa. No ilman muuta. Täällähän kuultiin puheenjohtajan suusta, että suunta on ylös. Siitähän se nyt näyttää. Joo, kyllä. Ollaan optimistisia. Kyllä. Pienin, mutta varmoin askelin koko ajan kohti Suomen huippua mennään. Joo. No Ari, mites 80-luvun sitten? No, millaista aikaa se on? No aivan nasta-aika. Tietysti mä olen tasan ollut Markun kanssa. Hän on mun oppi-isä. Olisi hyvä tarina, mutta en mä kerro sitä. No tietysti 80-luvulla mestaruus kiersi pahasti Hakaa, että mitaleja tuli ja kupvoittoja, mutta mestaruus jäi pahaksi. Mutta loistava aikaa, Juventus-pelit ja muuta. No se on varmasti yksi ikimuistoisen, mistä muistetaan. Kyllä, se on hieno aikaa, kyllä. Ei voittoa tullut, mutta kova suoritus kyllä suomalaisille. No ihan loistava peli pelattiin. Mutta kyllä Juventus oli sen verran parempi tietysti. No miten jos tullaan tähän päivään nyt sitten, niin vähän jo
todettiinkin, että Hakala niin kuin suunta on ylöspäin, mutta miltä tämän vuoden joukkue teistä vaikuttaa? Aloita. Mä en tunne yhtään, okay. Mä tuun eka peli kattoon. Okei. Okay. Sen verran mä sanon, että se on parempi porukka nyt kuin viime vuonna. Että se pitäisi pärjätä, mutta se on vähän pyöreätä tämä peli. Joo, parempi joukkue on ehdottomasti. Niin. Kausikorttilaisena on 3 peliä käynyt katsomassa. Se on ollut hyvin vaihtelevaa se peli, että kyllä siinä kehittämistä paljon on ja taini olla töitä, mutta kausihan on vielä aika nuori. Niin on. Mahdollisuudet on sinne 6 joukkoon ehdottomasti. No nyt todettiinkin, että vähän on huonosti mennyt viime aikoina, mutta mitäs tänään? Lahti vastassa löytyy Hakan alapuolelta sarjataulukosta eikä heilläkään kauhean vahvasti ole lähtenyt. Mitä tänään tulee ottelussa käymään? Haluatko Juhani aloittaa? Kyllä ilman muuta pitää voittaa. Että jos päästään siihen tavoitteeseen, niin se on pakko voittaa. Ja mä sanon vielä sen, että on tuolla puhetta, että porukka keskittyy sinne nurkkaan. Niin Mä oon edelleen sitä mieltä, että kaikki tilanteet tulee laitojen kautta. Sen verran mä sanon. Pakkovoitto, mutta ei siihen pidä jumittua. Jos tulee tappio, niin sitten se vaan se pakkovoiton tarve kasvaa seuraavissa peleissä. Että se olisi hyvä katkaista nyt se tappio. Vaikka tosin Kupissa tuli voitto. Että... Ja hyvä voitto. Joo. Niin on. Tappio on sellaista. Nuorikin varmaan voitto odottaa. No ilman muuta. Mä en tule vähän aikaa, jos ei tänään voittaa. Koska olet viimeksi käynyt matsissa? No viime vuonna. No niin. Tulee kuitenkin käyttöä. Joo, tulee. Pistetäänkö tulosveikkaus vielä? 1-0. 2-0. Mä lähden jommankumman näistä herroista kelkaan. Kyllä mä voittoon kanssa lähden tänään. Mutta pessimisti ei pety vai miten sä sanot? No ei, mä oon realisti. Hei, oikein paljon kiitoksia teille kaikille. Hauskaa iltaa. Ja mä oon kyllä sitä mieltä viitaten tuohon tulosveikkaukseen, että tänään on niin paljon, teitä on käsittääkseni joku 70 vanhaa pelaajaa täällä, niin kyllähän nyt tänään joukkue pitää näyttää sitä. 3 pistettä jää tehtikselle. Joo. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitos.